12. helmikuuta 1954 oli merkittävä päivä suomalaiselle jäänmurrolle, kun Voima aloitti jo 60 vuotta kestäneen taipaleensa. Voima, laivastomme ylpeys, on 6 vuotta kestäneen rakennusvaiheen jälkeen päässyt aloittamaan kipeästi kaivatun jäänmurtajan työnsä. Voima oli tuohon aikaan maailman uudenaikaisin ja tehokkain jäänsärkijä. Se on niin sellainen nuorena miehenä, niin tuntui semmoista kunnioitusta siihen kohtaan. Ja sitten myös Voiman silloinen teho, se oli niinku semmoista ainutlaatuista, että ei oikein uskonut, että miten voidaan mennä paksussa jäissä näihin. No, tää on sillain hieno laiva, että tässä on tosi hyvä tehopainosuhde. Tää kiihtyy nopeasti ja pysähtyy lyhyellä matkalla. Tässä niin kuin sillain, täällä on niin kuin hieno ajalla sen takia, kun se on niin näppärä. Hietalahden telakalta Voima lähti viralliselle luovutusmatkalleen. Rakentaja luovutti sen tilaajalle, kauppa- ja teollisuusministeriölle. Työ Voimalla oli antoisaa, mutta myös raskasta. Mä asusin siellä alhaalla, ihan alhaalla, ja mulla oli se ensimmäinen hytti siellä keulasi ja siellä oli valtava meteli. Se oli varmaan ajoaikaa Teräsiässä niin yli 100 desibeliä. Siellä piti nukkua sitten. Siihen tottuu tulppien kanssa. Siihen tottuu väkisin kun väsyy. Työ Voimalla oli myös tarkkaan, eikä kolareiltakaan aina vältytty. Silloin kun avustustehtävissä ollaan, niin on mentävä läheltä, jotta sillä olisi vaikutusta. Ja se tuommoisten raskaiden kauppalaivojen hinaaminen, niin siinäkin on aina semmoinen pieni riski justiinsa näille peltivaurioille, että jos sä hinaat itseäsi isompaa laivaa ja epätasaisissa jäissä, niin se on aina, että hiukan katsottava, että minkä verran riskiä kukakin uskaltaa ottaa. Tuolla yksi sakemani ajoi meidän päälle tuossa 72, oliko se helmikuussa, ja tuli reikä tonne kylkeen. Sieltä kun se kapelan kylki tuli siihen, niin sieltä tuli semmoinen kauhean maalilius, kipinä suihku sieltä niin kuin siihen mun sänkypäin, niin mä hyppäsin heti kyllä sieltä käytävälle. Aluksen potkuriteho on 10 500 hevosvoimaa ja uppouma 4 415 tonnia, mikä merkitsee uutta aluevaltausta. Voimassa on niin paljon koneistoja ja erikoislaitteita, että sen hinnalla olisi voitu rakentaa 3 matkustajalaiva Aallottaren tapaista alusta. Mutta se on hintansa arvoinen. Kaikki laitteet on erilaisia. Että silloin oli manuaalinen paikanmääritys, tuli dekkaa. Sitten rupesi tulemaan tietokonepohjaiset ja automaattiruoria. Täällä sai sitä ruorityötä tehdä. Mä sain koko urani tehdä ruoritöitä täällä. Että sitä opittavaa ajamaan ei siinä auta mikään. Usein oltiin talvella merillä viikkoja, jopa kuukausia. Silloin oli systeemi sellainen, että ajettiin syksystä keväisen asti. Ei mitään lomia ollut siihen aikaan. Se oli semmoista niin sanottu viiriraha oli silloin ja se sai sitten keväällä, jos olit ollut koko talven. Kaikkeen sopeutuu. Että silloin kun tämmöinen säännöllinen vuorottelu tuli tuossa 70-luvun lopulla, niin sitähän hyvinkin monet, ketkä oli pitkään ollut murteissa, niin vastusti, että eihän siitä mitään tule, kun kesken talven lähdetään lomalle. Mutta aika äkkiä siinä kyllä niin kuin sitten mielet muuttui, että ihmiset huomasivat, että onhan se kiva olla vähän lomallakin ja ei ne ansiot siitä oikeastaan mihinkään tippuneet. Että pari vuotta myöhemmin, jos olisi mennyt ehdottaan, että palataan vanhaan, niin tuskin olisi onnistunut. No kyllä se oli niin kuin ihan oikein selvä juttu, että aina kun laivalle annettiin siihen aikaan niin kuin miehitysmääräys, että nyt päällikkö määrättiin ottamaan täysmiehitys, että toimikausi alkaa nyt lähipäivinä, niin kyllä sitä
kaikki sairaatkin parani ja tuli töihin, että jos niitä oli. Ja sitten tosiaan ne kovasti puhelimet kuumana, että koska lähdetään ja tollainen. Yksi legendaarisimmista Voiman kapteeneista oli Yrjö Malmi. Meidän isä oli vähän semmoinen koiranleuka, että mulla on semmoinen, kun hän välillä esitteli esimerkiksi Voimaa, ja siellä hänen hyttiä vastapäätä toisella siivellä oli niin sanottu pääjohtajan hytti, jossa oli aivan upea panelointi siellä seinässä. Se oli tämmöistä visakoivua. niin hän esitteli sitä aina vieraille, niin se sanoi, että joo, toi on sitten sekahedelmäpuuta tuo puu. Ja mä en tiedä, että kuinka moni sen uskoi, mutta ja aivan vakavalla naamalla hänellä oli semmoinen tietty virne päällä. Ennen vanhaahan jäämurtaja Voimaan niin ajettiin ulkoota. Tässä on Yrjö Malmin käyttämä hylkeennahka turkki. Hän on itse nämä hylkeet tietysti pyydystänyt siellä aikoinaan jääkentiltä ja ommellut sitten tämän turkin. Ja nyt kun tämä turkki yletty melkein nilkkoihin saakka, niin se suojasi sieltä. Ja hän oli itse tehnyt myöskin sitten vielä hylkeennahkarukkaset, jotka yletty tänne kyynärvarteen saakka, ja karvahattu päässä ja piippu hampaissa ja sitten vaan menoksi. Miehistön yhteishenki oli hyvä ja puuhaa keksittiin, jos laivan piti odotella jäissä. Täällähän ennen vanhaa niin jos seistiin jäissä ja niin edelleen, pelattiin jalkapalloa jäällä, käytiin vaelluksella, jotkut teki jonkun avannon ja meni saunan jälkeen vähän jäähtymään ja niin edelleen. Täällä oli niin paljon toimintaa, että ei täällä niinku rauhallinen tarvinnut olla. Et sanotaan näin, että plus tietenkin filmit ja tietenkin telkkari, jos se näkyy ja niin edelleen, että ohjelmaa riitti. Se laivayhteisö oli niin, kuin mä sanoisin näin, se oli niin kuin koti. Ennen Voimaa jäänmurron ylpeys oli ollut sampo. Voiman luovutustilaisuus oli juhlava. Luovutustilaisuudessa kauppa- ja teollisuusministeri T.A. Viherheimo kiitti laivanrakennusteollisuuttamme uudesta pätevästä saavutuksesta. Vuorineuvos Wilhelm Walfors ja kontra-amiraali Svante Sundman esittivät tunnustuksen rakennusvaiheen hyvästä yhteistyöstä. Voima uusittiin perusteellisesti vuosina 78-79. Vanha Voima oli tasavirtalaiva ja hyvinkin vanhaa tekniikkaa 50-luvun alusta, ja onneksi pääsi sitten valvomaan koko tätä uudistusta 78-79, että sitten taas mentiin ihan niin uusimpaan tekniikkaan, mitä oli. Joillekin miehistön jäsenistä Voima on tuonut elämään muutakin kuin työtä. Ensinnäkin mä tapasin vaimoni täällä vanhassa Voimassa. 74. Siitä saakka olen hänen kanssa ollut tähän päivään yli 40 vuotta. Että se oli niin kuin paras mitä oli. Ja sitten tietenkin silloin ajoaika tienas. Päivät tuli pitki 12 tuntisia, niin tienas. Ja sitten sai kesät olla kotoa. Vaimo meni retkikuntaan, niin mä olin koton sitten lasten kanssa ja hän oli taas töissä. Sitten hän rupesi olemaan talvisin kotoa ja mä olin taas tää töissä. Jäänmurtoa on Suomessa tehty aina suurella ylpeydellä. Varsinkin kipparilla ja perämiehillä, niin onhan se hieno tunne, kun saa jonkun laivan taas satamaan tai ulos avoveteen, joka on teettänyt töitä kovasti, että sä oot voinut tehdä pitkän aikaa jonkun laivan kanssa töitä, että sä oot saanut sen. Ja sitten kun sä oot se saanut, niin on niin kuin hyvä olo, että tulipahan sekin taas tehtyä. Näitäkin, joille niin kuin tämä jäänmurto oli niin kuin
maailman suurin asia, niin niitäkin oli paljon. Että niin myöskin lomilla kuunneltiin jäätiedotuksia radiosta ja se oli hyvin tärkeä hetki, koska se tuli ja messissä piti olla hiljaista. Ja niin kuin sanottu, sitä on niin kuin koettu, mutta ennen kaikkea niin vanhaan aikaan, jos niin voidaan sanoa, ne ihmiset, jotka oli täällä töissä, niin ne koki, että ne teki jotain tärkeää, siis ulkomaan viennille, maalle. Tästä työstä oltiin hirveän ylpeitä.